tosi hienoa, että on saatu median huomiota ja jengi löytää paikan päälle. Ja pikkuhiljaa kaikki valmistuu, niin ei mitään voisi enempää toivoa tällä hetkellä. Pitää siis salasana, että sen saa vaihtaa. Yksi kaveri katsomassa lippuja, eli lipuntarkastaja siinä. Ne pitää Teemulta tulostaa liput, että kaikilla on, ihan jokaisella katsojalla on siis osti netistä tai ei sitä lippua, niin kaikilla on fyysinen lippu olemassa ja se pitää meille vähän sisään tullessa näyttää, että ne kysyy teille. Kyllä tästä sanomista vielä. Eikö se ole Savoa? Ei ole onnistunut muuten, jos ei tule sanomista. Siinä on siis... Mitä? Halua vastaan. No niin. Ei ole mitään ennakkoa. Joo, sitten toi. Kyllä. Onko korkea? Tänään saatetaan nyt tässä yläkerrassa Antin teoksella. Antti pääsee kohta sanomaan muutaman sanan sen lisää. Nämä on vähän vähemmälle käytölle, niin kuin nämä pienet näytöt, niin sitten just, että mitä myös sille keksitään jatkossa sitten, että nämä pienemmätkin näkyisi paremmin. Miltä tuntuu, kun ensimmäisen kerran näkee oman teoksen valkokankaalta? Se on jännittävää. Sanois, jos se pitää yhteen sanaa kiteyttää, niin se on, että se on jännittävää. Että vaikka sen on nähnyt monta kertaa ennen ensi-iltaakin, kun se on nähnyt monta kertaa niin kuin jälkituotannon puolella ja näin, niin kyllä se silti niin kuin toi elokuvateatteri, niin kuin, että kun on tommonen virallinen näytös, niin se on se tunnelma vaan ihan eri sitten. Mä aloitin tämmöisillä kaitafilmikameralla. Kaitafilmikoneella, joo, kyllä. Ero on valtava. Miten sitä kehitys on harpannut muutamassa vuosikymmenessä? Muutamassa vuosikymmenessä. No, suurin muutos tietenkin, että ei filmiä enää. Kaikkihan tallentuu muistikorteille. Tai sitten ajetaan suoraan, esimerkiksi tässä tapauksessa, jos otetaan tällainen live-yksikkö, niin ajetaan kaapelia pitkin, voidaan viedä tänne yksikköön. Eli tässä on studiosysteemi ja tämän perässä voi olla tallenne, eli jos tehdään multikamerasysteemiä, niin se menee käytössä tälle, että kameralla ei enää edes tallenneta mitään. No niinhän se on mennyt live-hommissa muutenkin jo kauan aikaa. No niin, Matti, ensimmäinen tapahtuma ohi. Mitkä tunnelmat? Upea tunnelma. Se oli hienosti onnistunut päivä. Että niinku kaikki toivi suhteellisen hyvin. Isoilta katastrofeilta vältyttiin. Ja se on oikein iso positiivinen asia. Hei, porukkaa oli oikein hyvin tänä päivänä meillä täällä. Niin. Ja tekijöitä saatiin saman katon alle, mikä oli tavoitekin. Niin siis niinku erittäin hyvin onnistunut päivä. Tää oli mahtavaa. Tullaan porukalla vielä yhteen. Haluan teidät kaikki tänne. Haluan kiittää teitä haukkua. Kiittää teitä kaikkia tästä päivästä. Sitten eiköhän pakata kamaa.